No niin. Kello on 10 ja sinne on varmaankin kuulijoita päässyt mukaan linjoille, niin voidaan aloitella tämä meidän ILOX 59 Plus -webinaari, eli tervetuloa kaikille kuuntelemaan, mitä uutta meiltä on tullut. Äänessä on Helini Mikko, toimin täällä Flektillä asiakkuuspäällikkönä ja alueena Länsi-Suomi. Turussa pidän majapaikkaani ja täältä sitten Länsi-Suomea pitkin matkustelen aina haluttuun ja tavoiteltuun paikkaan. Toisena asiantuntijana meillä tänään myös Virosen Esa. Joo, morjesta vaan kaikille munkin puolesta ja vastaavassa tehtävissä kuin Helini Mikko tosiaan toimin, mutta konttori sijaitsee Espoossa ja alueena sitten koko Suomi oikeastaan. Pääasiallinen tuotekavalkaadi niin löytyy EQ-koneista ja sitten Iloxairin tuotteet. Eli kaikesta muustakin löytyy toki osaamista, mutta pääsääntöisesti keskittynyt näihin tuotteisiin. Hyvä. Kiitos, Esa. Muutamia asioita tämän webinaarin kulusta. Eli tämä webinaarin kesto on noin 45 minuuttia. Ja nyt kun olette osallistumassa tai osallistutte tähän webinaariin, niin voitte esittää kysymyksiä tuolta kysymys- ja vastausosion kautta, ja tämän webinaarin jälkeen sitten käydään näitä kysymyksiä läpi. Ja nyt tässä tämänkertaisessa webinaarissa ei voi jakaa ääntä tai videota, joten pidetään tämä ikään kuin tämä linja riittävän hyvänä tällä tavalla. Ja tämä webinaari tullaan tallentamaan, ja tämä tallenne on sitten saatavilla myöhemmin tuolla meidän Flex Group Finlandin verkkosivustolla ja tuolla YouTube-kanavalla. Hyvä, lähdetään liikkeelle ja katsotaan ensin tuollainen pikkuinen esittelyvideo, mistä on kyse. Sellaista. No miten tämän päivän aiheita, niin käydään toi ILOX 59 Plus, sen esittely. Tuossa nyt oli pieni esittelyvideo, mutta vähän tarkemmin mennään sitten spekseihin. Katsotaan vähän käyttötapoja ja sitten hyötyjä kautta etuja sitten eri toimijoille. Sen lisäksi katsotaan asennukseen liittyviä asioita, mitä uudistuksia, parannuksia on ilmanvaihtokoneen asentamiseen ja automatiikkaan, lisäosiin, tarvikkeisiin, näin poispäin tullut. Ja sitten käydään tuossa lopussa vielä toi meidän uusi asuntoilmanvaihdon valintaohjelma, sen käyttäminen käydään läpi ja näytetään, että miten tämä valintaohjelma tulee tai miten sitä valintaohjelmaa käytetään. Mitä uutta ollaan tuotu nyt sitten, niin kuten kuvastakin näkyy, niin meillä on kompakti ilmanvaihtokone, asuntojen ja pienten liiketilojen hajautetun ilmanvaihdon ratkaisuun. Ja tämän ilmanvaihtokoneen ilmavirta-alue on 10-70 litraa. Toki optimaalinen ilmavirta-alue on tuossa 10-15
50 litraa. Eli käytännössä katsoen tämä nyt sitten siihen uuteen määräykseen, joka vaatii sen 18 litraa sekunnissa minimissään ilmanvaihdon asuntokohtaisessa ilmanvaihdossa, niin tämä kyseinen kone toimii erittäinkin hyvin sinne nimenomaan pieniin, vaikkapa yksi jo kaksi jo asuntoihin. Tämä on markkinoiden matalin ilmanvaihtokone, eli tuosta kuvastakin huomataan, niin tuon pesutornin ja ilmanvaihtokoneen väliin jää vielä hyvin tilaa. Ja se on käytännössä katsoen nyt sitten tullut markkinoilta myöskin tällainen toive, eli mitä vähemmän siellä ilmanvaihtokone käyttää siellä pesutilassa tilaa, niin sitä enemmän siellä sitten jää muuhun käyttöön jäätilaa. Tällä on hyvinkin hiljainen käyntiääni tällä koneella. Katsotaan noita speksejä sitten tuossa vähän myöhemmin. Ja sen lisäksi me ollaan otettu tyylikkästi tämä muotoilu mukaan, ja sitten sen lisäksi tämän muotoilun mukana on tullut myöskin noita huoltotoimien helpotukseen otettu muutamia pieniä parannuksia tämän koneen osalta. Ja sitten kuten oli puhetta, niin meillä on tämä Ilox-tuoteperheen uusi valintaohjelma, joka on hyvinkin helppokäyttöinen ja nopea käyttää, ja sitä kautta pystytään tekemään oikeat ja hyvät valinnat niiden ilmanvaihtokoneiden osalta siellä rakennushankkeessa. Tämä Ilox 59 Plus on korkean lämpötilahyötysuhteen vastavirtalevylämmön siirtimellä varustettu ilmanvaihtokone. Ja kuten tuossa oli puhetta, niin nimenomaan asuinrakennuksiin ja sitten pieniin liikerakennuksiin, missä välttämättä ilmanvaihtoa ei ihan älyttömän paljon tarvita, niin tämä toimii oikeinkin hyvin siihen kyseiseen tilaan. Koneessa on integroituna plus-automatiikka, ja tätä plus-automatiikkaa voidaan ohjata muutamilla eri tavoilla. Eli meillä on tällainen plus-touch-kosketusnäyttö, joka tulee sitten koneen mukana lisävarusteena, ja tuolla plus-touch-kosketusnäytöllä saadaan hyvinkin se ilmanvaihtokone otettu käyttöön ja sitten myöskin ohjattua silloin käyttötilanteessa sitä ilmanvaihtokonetta. Sen lisäksi meillä on perinteiset keinokytkimet, eli siinä vaiheessa kun on vaikkapa vuokratalosta kyse, missä asukkailla ei välttämättä ole hirveästi halua tai tietoa ilmanvaihtokoneen ohjauksista, niin perinteisillä on-off-painikkeilla pystytään myöskin tätä ilmanvaihtokonetta ohjaamaan. Sen lisäksi me voidaan ohjata sitä liesikuvulla, eli liesikupuohjauksella saadaan tätä ilmanvaihtokonetta myöskin hyvin ohjattua ja käytettyä. Tai sitten mikäli halutaan liittää tämä kone taloautomaatiojärjestelmään, niin tätä konetta pystytään ohjaamaan myöskin sitten vakko-ohjauksella. Tässä koneessa on termoaishuurteenpoisto, joka käytännössä katsoen nyt sitten tarkoittaa sitä, että siinä vaiheessa kun hyötysuhde laskee alle 72%, niin tuo huurteen sulatusautomatiikka alkaa ohjaamaan tuota LTO-keinon ohituspeltiä. Ja siinä vaiheessa sitten tuo jälkilämmitysvastus tulee mukaan lämmittämään sitä tuloilmaa siksi aikaa, kun poistoilma sulattelee tuota kennoa sitten siinä huurteen sulatusvaiheessa. Tässä on hyvinkin energiatehokkaat EC-puhaltimet, ja käytännössä katsoen noiden puhaltimien ja kennon yhteisvaikutuksella ollaan saatu se lopputulos, että meidän vuosihyötysuhde koneelle on yli 80%, ja tämä kone täyttää tuon SEC-luokan A+-vaatimukset. Tämä kompakti koko mahdollistaa myös sen, että tämä mahtuu tämä ilmanvaihtokone standardikokoiseen 600 milliä leveään kaappiin, joko sitten tuon pesutornin yläpuolelle tai sitten johonkin toisen tilan, mikäli konetta käytetään jossain muualla kuin pesuhuoneessa. Jos mennään vähän tuon ilmanvaihtokoneen mittoihin, niin kone on 449 milliä korkea ja 559 milliä leveä. Ja oli puhetta niistä huoltotyön helpotusasioista, niin meillä on tässä tosiaan tällainen lift-off, eli pois nostettava ovi, joka helpottaa niitä huoltotöitä, varsinkin siellä kylpyhuoneessa, missä useasti vaikkapa se kylpyhuoneen oven karmi tulee mahdollisesti haittamaan sitä oven avautumista, niin nyt kun se ovi saadaan pois näppärästi otettua, niin huoltotöiden tekeminen helpottuu
huomattavasti. Ja tämän koneen massa on 55 kiloa, eli siinä vaiheessa sitten kun näitä koneita asennetaan, niin hyvä käyttää vaikkapa kanavanostinta tai jotain muuta laitetta, ettei se asentaja sitten riko selkää kuitenkaan, koska ilmanvaihtokone kuitenkin aina jonkin verran kuitenkin painaa. Jos mennään vähän niihin etuihin eri toimijoiden osalta, niin katsotaan ensimmäiseksi vaikkapa rakennusliikettä, niin mitä hyötyjä etuja rakennusliikkeen osalta tällä koneella on, niin tämä pieni koko mahdollistaa sen tämän ilmanvaihtokoneen asennuksen hyvin pieniinkin tiloihin. Ja näin ollen saadaan sitten nämä kylpyhuoneen neliöt muun muassa tehokkaammin otettua käyttöön. Ja hyvät äänitekniset ominaisuudet niin takaa varmasti hyvän käyttäjätyytyväisyyden ja ovat ihmiset käyttäjät tyytyväisiä siitä, että ilmanvaihtokone ei sen suurempaa ääntä siellä asuinhuoneessa pidä. No sitten jos me katsotaan suunnittelijan osalta, niin tuossa näkyy sitten näistä äänistä hieman speksejä, eli 18 litralla ja 50 paskaalin painehävyillä, niin 27 desibeliä on ilmanvaihtokoneen äänet. Ja sen lisäksi tosiaan, kun oli puhetta, niin toi Flectin uusi valintaohjelma helpottaa sen ilmanvaihtokoneen tuotevalintaa ja näiden tuotetietojen hakua. Samoin tuolta valintaohjelmasta on saatavilla säätökaaviot sekä DVG- että PDF-muodossa. Ja Modbus-liitäntä on vakiovarusteena ja sillä me pystytään sitten liittymään taloautomaatiojärjestelmään hyvinkin näppärästi. Ja tämä meidän FlexRubin suunnittelumarkkinointitiimi, johon minä ja Esakin kuulutaan, eli tuttavallisemmin RASU, tulee sanoista rakennuttaja suunnittelija, niin me tuetaan kaikin näköisiin kysymyksiin, tulee sitten tuotevalintaan, mitoitukseen, muihin asioihin, niin ottakaa meihin yhteyttä, niin me ollaan teitä siellä auttamassa ja ohjaamassa. Jos mennään vähän MagicCADin puolelle, niin MagicCADissa on sellainen pieni muutos tullut, että meillä ei enää ole nyt sitten iloksia erikseen siellä MagicCADissa, vaan ilox tuoteperhe on siirtynyt tänne Flect Groupin alle, jolloin ei tarvitse enää lähteä etsimään erikseen niitä ilmanvaihtokoneita muualta. Tämä kyseinen kone on saatavilla liesikupuliitännällä tai ilman ja sitten molempikätisenä. Eli sen mukaan sitten, minkä näköinen on se kylpyhuoneen rakenne tai muun tilan rakenne, mihin tämä tulee, niin sen mukaan saadaan se kätisyys sitten valittua ilmanvaihtokoneelle. No jos me katsotaan IV-urakoitsijan näkökulmasta hänen hyötyjä, etuja, niin erittäin helppo ja luotettava asennus tällä meidän uudistetulla kattoasennuskehyksellä. Katsotaan sitä kattoasennuskehystä tuossa vähän myöhemmin. Sen lisäksi meillä on vakiona tuo ulkoinen liitäntäkotelo, jolloin automaatiourakoitsija ja sähköurakoitsija pystyy hyvinkin tekemään ne ohjauskytkennät siellä työmaalla. Eikä enää mitään ylimääräisiä läpivientejä. Eli kosteusanturi muun muassa liitetään sinne koneen sisälle. Siellä on kaksi käyttöliittymää, joko tällainen Plus Touch-kosketusnäyttöpaneeli tai sitten koneen sisällä oleva LED-säätöpyöräpainikeyhdistelmä, jonka avulla pystytään myös tämä ilmanvaihtokone ottamaan käyttöön. Suositeltavaa toki on se, että mikäli tätä Plus Touch-kosketusnäyttöpaneelia ei oteta jokaiseen asuntoon varusteeksi, niin silloin otettaisiin yksi tällainen niin sanottu huoltopaneeli, jolla se ilmanvaihtokoneen käyttöönotto helpottuu siellä työmaalla huomattavasti. Ja täälläkin meillä on erittäin luotettava, iloinen, reipas jälkimarkkinointitiimi, vastaa iloisena teidän puheluihin ja sähköposteihin. Ja mitä tahansa kysyttävää tulee, niin tuosta löytyy heidän yhteystiedot. Ja tuonne soittamalla niin saatte varmasti apua ja tukea kaikissa asennusasioissa tai sitten mahdollisesti myöhemmin käyttöönottovaiheessa. No sitten asukkaita eikä taloyhtiöitäkään olla unohdettu. Eli nimenomaan siinä huoltotyössä puhuttu oli puhetta siitä huoltotöiden helpottamisesta tai helpottumisesta tuon irrotettavan luukun ansiosta. Ja sen lisäksi siellä on tullut muutamia pieniä parannuksia, muun muassa suodattimen vaihtoon ja
levylämmön siirtimen poisottamiseen, jolloin me pystytään ottamaan suodattimet näppärästi pois sieltä ja tuo levylämmön siirin ottamaan pois vahingoittamatta niitä lameleja siellä levylämmön siirtimen sisällä. Ja kuten oli puhetta, niin hyvät äänetekniset ominaisuudet takaa sen mukavan käyttäjäystävällisyyden. Ja tuo Plus-automatiikka huolehtii siitä ilmanvaihtokoneen toiminnasta, jolloin sen asukkaan ei tarvitse itse huolehtia välttämättä ollenkaan sen ilmanvaihtokoneen toiminnasta, vaan sen hoitaa sitten automatiikka. Sen lisäksi tuo automaattinen lämmön talteenoton ohituspelti mahdollistaa viileän talteenoton sekä sitten tuon vapaajäähdytyksen. Jos mennään sinne asennuspuoleen, eli mitä siellä on nyt sitten käytännössä katsoen tullut, niin edelleenkin tutut kaksi asennusvaihtoehtoa meillä on, eli kattoasennuskehys tai sitten seinäasennusteline. Toki nyt sitten urakointipuolella, kun kerrostaloihin muun muassa näitä ilmanvaihtokoneita asennetaan, niin hyvinkin suurella käytöllä on tämä nimenomaisesti tämä kattoasennuskehys. Ja mikä tämän kattoasennuskehyksen nyt sitten hyvät puolet ja ominaisuudet on siinä, että äänet ei käytännössä katsoen johdu seinää pitkin niihin viereisiin tilaan, eli ei aiheudu niitä runkoääniä. Muistettava toki on se, että siinä asennusvaiheessa seinän ja tuon kattoasennuskehyksen väliin olisi jäätävä esimerkiksi tuollainen 10 mm rako, koska noin puhaltimet, kun siellä koneen sisällä pyörii, niin jonkinlaista pientä tärinää siellä kuitenkin aina aiheutuu. Ja niitä niin sanottuja sivuttaissuunnan tärinää, niin mikäli tuo kehys on siellä seinässä suoraan kiinni, niin saattaa jonkinnäköisiä ääniä sieltä sitten kantautua. Meillä on ulkoinen liitäntäkotelo niille ohjausliitännöille, eli nimenomaan sinne automatiikka-sähköurakoitsijan puolelle, niin pystytään siellä alakaton yläpuolella sitten tekemään sähkökytkennät. Pistotulppaliitäntä löytyy myös koneessa sitten vakiona. Ja sitten uutena on nyt sitten tuon pikalukituksen avulla me saadaan se kattoasennusteline irrotettua siitä ilmanvaihtokoneesta, mikäli näin on tarvis tehdä. Eli tuolla kattoasennuskehyksen alla, itse asiassa tuolla puolella, on pienet kolot, jolloin ruuvimeisseli tuonne sisään työntämällä ja vähän vääntämällä ulospäin, niin tämä lukitusmekanismi aukeaa ja tämän kattoasennuskehyksen ja koneen irrottaminen toisistaan on hyvinkin helppoa ja vaivatonta. Tässä on vähän vaiheittain näytetty sitten vielä, miten tämä ilmanvaihtokoneen asentaminen tapahtuu. Eli sen jälkeen, kun kierretangot tai kattoasennusteline on kierretankojen varassa roikkumassa siellä katosta, niin asennetaan ilmanvaihtokanavat, jotka eristetään. Ja alakattoasennuksen jälkeen asennetaan se meidän ilmanvaihtokone, varmistetaan kiinnitys. Kiinnityksen varmistaminen tapahtuu siten, että kuunnellaan, että sieltä tulee 4 kappaletta naksahduksia, jolloin me voidaan varmistua siitä, että noin 4 liparetta, mitkä tuolla on kiinnittynyt tuohon ilmanvaihtokoneeseen. Ja sen jälkeen asennus on niiltä osin valmis. Tuossa on seuraavaksi pieni video vielä. Näytetään, että miten tämä ilmanvaihtokone asennetaan sinne kylpyhuoneeseen. Eli kuten nähdään tämän videon perusteella, niin jos joku väittää, että rakennustyömaalla rakentaminen ja asioiden yhteensovittaminen on vaikeaa, niin ei ole. Se menee hyvinkin helposti. No sitten jos mennään tuonne automatiikkaan ja lisätarvikkeiden puolelle, niin katsotaan näitä vähän tarkemmin läpi. Eli meillä on tosiaan käyttöliittymänä nyt sitten vaihtoehtona ottaa tuo Plus Touch -kosketusnäyttöpaneeli tai sitten toisena vaihtoehtona tämä Plus Touch -huoltopaneeli. Tai sitten on se toinen vaihtoehto, jolloin ilmanvaihtokoneen sisällä olevasta integroidusta LED-painikeyhdistelmästä saadaan se ilmanvaihtokone otettua käyttöön, mutta kuten puhetta oli, niin
suosittelemme, että otetaan vähintäänkin tämä huoltopaneeli, jolloin se käyttöönotto helpottuu huomattavan paljon. Tämä Plus Touch -kosketusnäyttöpaneeli, niin tässä on käytännössä katsoen ohjattu käyttöönottotoiminto, ja tämän ohjauspaneelin avulla voidaan muuttaa näitä koneen asetuksia ja hallita sen toimintaa hyvinkin monin eri tavoin. Hyvinkin helppokäyttöinen kosketusnäyttö mahdollistaa esimerkiksi viikko-ohjelmien luomisen, tehostustoimintojen käytön tai sitten hälytysten tarkastelun. Automatiikan osalta meillä on integroituna sekä kosteusautomatiikka että sitten hiilidioksidiautomatiikka. Toki nuo anturit sitten tulee erikseen lisävarusteena koneen mukana. Ja näiden antureiden avulla pystytään tuon Plus Touch-paneelin kautta pitämään se kosteustaso tai hiilidioksiditaso sen halutun tason alapuolella, jolloin sen käyttäjän ei tarvitse sen enempää lähteä murehtimaan tai välittämään ilmanvaihtokoneen tehostuksista tai muista toiminnoista. Modbus ja vakko-ohjaus käytännössä katsoen asennusteknisesti, niin kosteus- sekä hiilidioksidianturit tulee sinne koneen sisäiselle piirikortille, ja sitten kosketusnäyttöpaneeli, kytkimet ja kuvut tulee siihen ulkoiseen liitäntärasiaan, jotka siellä alakaton yläpuolella sitten sijaitsee. Ja mahdollista on myöskin sitten tosiaan ohjaus sieltä liesikuvulta, eli valinnanvapauksia ja valinnanmahdollisuuksia on paljonkin. Jos ei haluta mennä vaikeasti tai haluta mennä hyvinkin helposti, niin silloin voidaan käyttää näitä meidän helppokäyttöisiä kytkimiä. Meillä on Mosaic-kytkin, joka käytännössä katsoen siinä on kolme eri toimitilaa, millä pistetään tuota kytkintä käyttämään, eli poissa, kotona ja tehostus. Sen lisäksi meillä on tämä kotona poissa -kytkin, ja tämän kotona poissa -kytkimen sijoituspaikasta on ollut jonkin verran puhetta, ja oma henkilökohtainen vahva suositus on, että mikäli me halutaan, että otetaan mahdollisimman paljon energiaa talteen ja niin sanottua tarpeenmukaista ilmanvaihtoa käytetään mahdollisimman tehokkaasti, niin tämän kotona poissa -kytkimen yhtenä hyvänä sijoituspaikkana voisi olla vaikkapa siinä ulko-oven vieressä valojen saman aikaan, kun lähtee ulos ja pois asunnosta ja sammuttaa valot, niin samaan aikaan sammuttaa sitten ilmanvaihtokoneen tai kääntää ilmanvaihtokoneen poissaoloasentoon. Sen lisäksi meillä on tämä nelinopeuskytkin, josta sitten saadaan neljä eri nopeutta sille ilmanvaihtokoneelle. Ja sitten takkakytkin, jolla pystytään sitten tehostamaan sitä tuloilman ilmanvaihtoa sen takan sytyttämisen aikana, eli poistoilmaa rajoitetaan hetkellisesti, 15 minuuttia on se asetusarvo siellä, ja kun asunto hetkeksi aikaa ylipaineistuu, niin silloin takan sytyttäminen tai takan syttyminen helpottuu. Sen lisäksi meillä on sitten tämä vesilukko, joka on tyylikkäästi kromattu, ja tällä vesilukolla mahdollistetaan se kondenssiveden äänetön ja luotettava poisto, ja sitten taas toiseen suuntaan, niin se pitää ne hajut siellä viemärissä, eikä ime niitä sitä koneen kautta sinne muuhun asuntoon. Noista liesikuvuista vähän tuossa tarkemmin, niin meillä on käytännössä katsoen nyt tuossa meidän liesikuvuvalikoima, jota sitten suositellaan käytettäväksi meidän ilmanvaihtokoneiden mukana tai yhteydessä. Meillä on elektronisia liesikupuja 4 kappaletta, Satava, Rosala, Slide ja sitten Basic E, eli Electronic. Ja sitten mekaanisia liesikupuja on Basic, Seili, Design ja Design Center. Noissa elektronisissa liesikuvuissa, niin niissä on elektroniset ajastimet ja tehostuspellit moottoreilla. Ja muun muassa esimerkiksi Satavan ja Rosalan osalta me saadaan nyt sitten, jos me puhutaan keskitetystä ilmanvaihdosta, niin me saadaan se tehostuksen potentiaalivapaa tilatieto ja 0-10 ohjaus esimerkiksi meidän ilmamääräsäädin ulsalle, jos sitä halutaan näin käyttää. Mekaanisissa liesikuvuissa ilmanvaihtokoneiden ohjaus tulee kärkitiedoilla, ja niissä on sitten mekaaniset ajastimet ja tehostuspellit. Ja tämä tehostuksen
tilatieto on toteutettu mikrokytkimillä. Kuten oli puhetta, niin meillä on tämä uusi ilmanvaihtokoneiden valintaohjelma tullut nyt sitten selainpohjaiseksi, eli kaikkien saataville, ja löytyy tuolta osoitteesta tai sitten ihan meidän Flektin etusivujen kautta ja sieltä valintaohjelmien kautta. Seuraavaksi tehtiin, jotta kaikki toimii kuten junan vessa, niin tehtiin video etukäteen, missä Esa esittelee nyt sitten tämän valintaohjelman käyttöä. Mikäli äänet on teille pienellä, niin voitte itse nostaa vaikka äänenvoimakkuutta. Meillä oli jonkinnäköisiä pieniä haasteita tämän äänen kanssa, mutta toivottavasti kuuluu riittävän hyvin. Tämä video kestää noin hieman vajaa 15 minuuttia. Terve kaikille, Esa Vironen äänessä. Ja meillä on tosiaan Flektiltä tullut asuntoilmanvaihtokoneille uusi mitoitusohjelma tai valintaohjelma. Ja tähän valintaohjelmaan pääsette käsiksi Flektin sivuilta. Täällä mennään kohtaan tuki. Ja täältä meillä löytyy oikeastaan kaikki meidän valintaohjelmat. Eli sieltä mennään kohtaan mitoitusohjelmat. Ja täältä löytyy linkit sitten Akonin Selectiin, Designeriin, Centrivareen, aktivointiohjelmaan ja Coilsinkin saa ladattua tänne kautta. Mutta tänään tosiaan keskitytään tähän meidän uuteen mitoitusohjelmaan. Eli täältä kun klikataan rekisteröidyt käyttäjäksi kohtaan, niin päästään aloitussivulle. Eli jos teillä on tarve ihan nopeille ilmanvaihtokoneen mitoitukselle, niin pääsette suoraan täältä aloita pikavalinta tästä kohdasta eteenpäin. Mennään me kuitenkin tältä kohtaan kirjaudu sisään. Eli tässä tulee muutamia lisävalintoja siinä vaiheessa, kun te olette rekisteröitynyt käyttäjäksi. Ja se, mikä hyöty siinä tulee, niin teille tulee tänne etusivulle omat projektit kohta. Eli pystytte luomaan uusia projekteja lisäämään sinne noita mitoitettuja koneita. Ja sitä kautta saatte tulostettua sitten koko projektin konekannan, mitä olette sinne mitoitelleet. Eli ihan lähtökohtaisesti tästä etusivulta, jos tiedätte jo minkä koneen tai vaihtoehtoisesti ette tiedä, mikä kone millekin ilmamäärälle on sopiva, niin otetaan nyt te, niin tähän pystytään tosiaan lisäämään sitten ilmavirrat, ulkoiset painehäviöt ja sitten kun haette konetta siinä kohtaa, niin se antaa teille vaihtoehdot tähän ilmamäärään sopivista koneista. Mitä muuta tässä etusivulla on valittavana? Teiltä löytyy konekokoonpano. Meillä nyt ei ole tällä hetkellä enää kuin tuo plus-automatiikka jäljellä. Ennen on ollut nämä vanhemmat Optima-koneet, mutta sitä ei enää pysty valitsemaan. Kieli universaali, eli koneen käyttö universaalilla kielellä. Eli sieltä löytyy suomet, englannit, ruotsia. Missä meidän markkina-alueet nyt onkaan, niin löytyy näitä kielivaihtoehtoja. Jos tiedätte tarkemmin, että haluatte vaikka sähköisen jälkilämmitys vedellä, niin pystytte rajaamaan sitä valintaa jo tässä vaiheessa. Eli ei tule niin monta vaihtoehtoa sitten, kun jos haetaan pelkästään olla ilmamäärällä ja ulkoisella paineella. Antureita pystytte mitoittamaan tai valitsemaan suoraan tästä. Eli hiilidioksidianturit, kosteusanturit tai sekä että kosteus- ja hiilidioksidianturin mukaan sinne. Myös kahdessa pienimmässä koneessa, eli 59+ ja 89+ koneessa, meillä on tuo liesikupun liitäntämahdollisuus. Eli silloin sinne tulee tosiaan tuonne koneen takaosaan liesikuvulta oma liitäntä, mikä tarkoittaa sitten sitä, että se kupulta tuleva ilma ohittaa LTO-kennon. Eli jos on jotain oikein likaisen keittiön tiloja, eli halutaan varmistua siitä, ettei toi kenno pääse rasvottumaan. Mutta normaali asuinkiinteistössä tällaista ongelmaa ei pitäisi olla. Kätisyyden pystytte määrittämään tässä suoraan vasen oikea kätinen kone.
Ja sitten tässä on säävyöhykkeet. Meillä LCC-laskelmat on vielä tällä hetkellä vaiheessa, ne on tulossa tuohon mitoitusohjelmaan myöhemmin mukaan. Ja tästä pystyt valitsemaan sitten paikkakunnan tai maakohtaisen alueenkin. Mutta sitten itse tuo koneen mitoittaminen. Eli jos nyt mietitään, että meillä on tuo 59 plussa kone ja siitä tuollainen 18 litraa eli yksiö, niin tähän pystytään nyt laittamaan sitten oma viite tälle koneen mitoitukselle. Eli yksiö 18 litraa sekunnissa ja sitten vaikka, että vasen, eli saadaan se vasenkätisyys tuotu ilmi myös tuossa. Tämä ehkä selviä tarkemmin, että minkä takia tämä viite lisätään tuohon niin vähän myöhemmin. Eli tässä me nähdään sitten ne alas, meillä tulee tämä ilmavirta-alueet kullekin koneelle, eli 59 plussa, 89 plussa tai 29 plussa, niin oikeastaan tuohon 18 litraa sekunnissa, niin tuo 59 plussa on meiltä se paras vaihtoehto. 89 on sitten 20 litrasta ylöspäin, niin suositellaan sitten suositeltu ilmavirta-alue. Tästä pystyt vähän haarukoimaan SFP-lukua, SFP-luvun mukaan sitä konevalintaa. Äänitehot vaipan läpi, eli mikä on soveltuva mihinkin, esimerkiksi jos kylpytilassa pesuhuoneessa sijoitettu kone, niin pystytte vähän katsomaan nopeasti haarukoimaan sitä konevaihtoehtoa. Tältä näkyy myös sitten vaihtoehtoisesti lämmitysenergiamuoto, eli no, tai lämmitysmuoto, sähkö. Sitten 89 plussassa tulee jo tuo vesipatteri mukaan. Mut mitä muuta täältä löytyy, niin nyt kun me valitaan kone aktiiviseksi, eli meillä on nyt tuo 59 plussa sähköpatterilla valittuna, niin pääsette katsoa täällä eteenpäin mitoitusohjelmassa. Eli jos katsotte yhteenvedon, näette tarkemmat äänitiedot tuolta oikealta reunasta. Puhalinkäyrät tulee tässä vaiheessa ja täältä löytyy sitten aika paljon kaikkea muutakin tietoa, hyödyllistä tietoa, mitä saatatte tarvita, kun myytte esimerkiksi tilaajalle tätä konetta. Teknisestä tiedosta löytyy sitten vielä tarkemmin eriteltynä esisuodattimet ja suodattintyypit ylipäätänsä ja puhaltimistakin eroteltu, tulee jo poistopuhalin ja niille omat SFP-arvot annettu tässä mukaan. Sitten löytyy puhalinkäyrät. Puhalinkäyristä löytyy paine-ilmavirta, taulukot ja sitten vastaavasta tilanteesta tuo teho-ilmavirta-taulukko myös. Eli periaatteessa tämä on se, mitä varmaan tulee enemmän tarkasteltua. Eli näkee sen tilanteen, että paljonko meillä on paineen korotusmahdollisuutta missäkin toimintapisteessä. Ja nähdään vähän, että miten se sijoittuu sinne käyrästölle. Eli onko ihan reunassa, jolloin vähemmän pelivaraa kuhunkin suuntaan paineen korotuksen puolesta vai miten se onkaan siinä käyrällä. Mittakuvat löytyy kanavalähdöt, vesiyhteet, koneen mitat nyt yleisesti niin kuin tapana ilmoittaa. Kanavan liitännät pystyy tarkistamaan vielä erikseen vasen oikeakätiselle, että miten päin ne meni. Ja sitten täällä on tällaisia hyödyllisiä muitakin kohtia, eli lisätarvikkeista pystytte suoraan määrittelemään, jos haluatte suodattimia mukaan tai lisäsuodattimet, niin kuin usein on tapana laittaa, pystytään ottamaan eri ohjaustapoja, mitä tuossa on käsitelty aikaisemmin webinaarin aikana. Eli täältä löytyy plus-touch, kosketusnäytöt, mosaikkikytkimet, Nikon nimeämä 123 säädinki. Ja sitten löytyy nämä anturit, näkee vähän minkä näköisiä kapistuksia ne on. Ja yksi ehkä tärkeä, mikä usein jää puuttumaan, niin on kattoasennuskehys tai seinäasennuskehys. Eli se, miten määritellään kone asennettavaksi.
niin sen mukaan tulee sitten aina kattoasennusta ja seinäasennuskehys. Lisäksi tuo vesilukko kromattuna saadaan myös tuohon mukaan. Saatte käytettyä vaikka tarjousmateriaalissa sitten tarkemmin näitä. Dokumentaatio löytyy mun mielestä aika hienosti nyt kaikki tätä mitoitusohjelmasta meillä. Eli dokumentit on tosiaan linkitetty näihin, mitä meillä on nettisivuilla tarjolla. Eli nämä dokkarit, mitä täällä on, niin pysyvät aina ajan tasalla. Eli meillä löytyy mallikaavioita, eli valmiiksi PDF-ksi printattuja mallisäätökaavioita. Vähän vaihtelevalla varustuksella, että mitä kaikkea täällä onkaan. Vaihtoehtoisesti pystytte lataamaan tuon DVG-kaavion tuosta. Ja se DVG-kaavio toimii sitten silleen, että siellä on leijereitä tehty valmiiksi, mitä sammuttamalla sytyttämällä pystytte lisäämään eri toimintoista tuonne koneelle. Ja se piirtää sitten suoraan teille tämä kaaviota ja lisää toimintaselostustekstit ja laitetunnukset. Mutta nopealla silmäyksellä, mitä kaikkea täältä löytyy, niin tosiaan säätökaaviot, löytyy kalustekuvaa ja tekniset esitteet, markkinointiesitteet. Sitten löytyy kytkentäkaavioita, ulkoiset kytkennät. Eli siinä vaiheessa, kun automaatiosuunnittelijakin tulee kysymään, että miten näitä kytketään ja miten piirretään, pystyy niitä. Teillä on vaikka myös automaatiurakoitsija, sähköurakoitsija, niin pystytte toimittamaan heille papereita, mikäli on tarvetta, ettei ole jostain syystä päätynyt heidän käsinsä hankinnan yhteydessä. Mutta sitten tosiaan, mikä takia kirjauduttiin sisään, tehtiin se tunnus, niin pystytään esimerkiksi, jos teillä on kerrostalokohde, niin te pystytte tuomaan näitä tuotteita mukaan tänne. Eli jos teillä olisi, sanotaan, eri ilmamäärillä olevia asuntoja, yksi tai kaksi, niin te pystytte nimeämään ne koneet ja tuomaan ne suoraan tuonne projektille. Eli kerrostaloa on sitten valittu tuotteet. Tätä kautta saa sitten tehtyä listaa näistä tuotteista, mitä siellä on mukana. Ja sitten lopulta pystytte tulostamaan tuon projektin, eli tätä saatte tilausyhteenvedon, jolloin sieltä tulee listaus kaikista tuotteista lisävarusteineen. Ja sitten saatte myös nämä tekniset yhteenvedot ja mittapiirustukset puhallinkäyrät mukaan sinne tulosteille. Eli ilmoittaa, kun tuote on ladattavana. Eli tosiaan alkuun me nyt valittiin tuohon ILOX 59 kone. Ja sinne oli filterisetti, kosketusnäyttö ja asennuskehys. Niin te saatte suoraan listan tänne. Ja siinä vaiheessa, kun te olette kirjautunut sisään, niin te antaa myös hintatietoja. Nämä on tällaisia ILOXin listahintoja. Eli näistä nyt tulee jonkun verran lähtemään sitten siihen kaupan tekoon budjettihintaan, tai aika reilustikin putoaa hinta tuosta koneesta esimerkiksi. Sitten tämä printoutti, eli tämä printoutti, mikä tässä nyt näkyy, niin se on sama, jos otetaan tuloste tuosta koneesta, mikä sinne tyypitettiin, niin saman printoutin saatte ulos sitä kautta sitten. Eli siihen tulee alkuun pieni lyhyt tekninen erittely, sitten ilmenee sitten SFP-luvut, tuloilman hyötysuhteet ja sähkötiedot on tuossa mukana. Äänitiedot löytyy, konemitat, puhallinkäyrät erikseen ja sitten vielä isompi mittakuva. Eli tämä on se printoutti, mikä meillä tällä hetkellä tulee tuosta koneesta ulos. Tässä lyhykäisyydessään tiiviisti käyty nyt tuon valintaohjelman läpi. Jos siitä tulee kysymyksiä tai löydytte esimerkiksi dokumentaatiosta jotain puutteellisia tietoja, eli kaipaatte lisää dokumentteja, mitä tarvittekaan työssänne, niin olkaa vaan rohkeasti yhteydessä ja pyritään lisäilemään niitä ja lähettämään sitten puuttuvia dokkareita teille sähköpostilla, mikäli tällaisia tilanteita löytyy. Kiitos ajasta ja ollaan yhteydessä.
ja törmäillään. Kiitos, näkemiin. Hyvä, kiitos Esa. Ja tässä alkaa oikeastaan olemaan meillä vähän niin kuin kaikki asiat esiteltynä, tai tällainen pieni esittely, ja vähän jotta jää vähän jotain jatkoakin varten, niin olkaahan kuulolla. Olemme tekemässä tällaista Fleck Group IV Corner YouTube-sarjaa, jossa nyt sitten muun muassa ILOX 59 Plusasta ollaan tehty tällainen videoesittely, ja se sitten jossakin vaiheessa tullaan lanseeraamaan tuonne meidän YouTube-kanavalle. Kuten huomaatte, niin ei sen työntelun aina tarvitse olla vakavaa, se voi olla myöskin hauskaa. Ja tästä seuraavassa pieni videopätkä, tiiseri niin sanottu, että mitä me ollaan oikein touhuamassa ja tekemässä nyt näin tämän videotuotantosarjan osalta, niin tulee tässä seuraavassa. Mikäs meillä tässä on? Tänä syksynä. Tuolla markkinoilla oli jotain todella pientä. Tekninutse videotuotantosarja IV Corner esittelee. Markkinoiden pieni. ILOX 59 Plus. Näin. Jäämme innolla odottamaan kaikki varmaankin, että mitä sieltä on tulossa. Kiitoksia kaikille mielenkiinnosta. Teitä on ollut huikean hieno määrä täällä kuuntelemassa tätä webinaaria. Ollaan siitä erittäinkin innoissaan ja tyytyväisiä. Tuossa näkyy meidän yhteystiedot vielä sekä mun että Esan. Eli mitä tahansa kysyttävää kysymyksiä tulee, niin ottakaa rohkeasti yhteyttä. Me ollaan täällä toki tällä hetkellä hyvinkin suuresti etätöissä, mutta ollaan täällä nimenomaisesti teitä varten. Eli ei muuta kuin sähköpostilla tai puhelimella vaan yhteyttä ja jeesataan erinäköisissä asioissa. Kiitoksia omasta puolestani. Onko Esalla vielä jotain lisättävää tai kommentoitavaa? Eipä mulla mitään, että siinä aika hyvin käytiin toi Fisysin uutuudet läpi, että mitä kaikkea hienoutta sieltä on tulossa. Ja tosiaan, jos tulee kysymyksiä tai kaipaatte jotain lisäinfoa jostain meidän tuotteista, ei välttämättä tarvitse olla ILOXin tai ILOXinkaan tuotteet, niin rohkeasti vaan yhteyttä ja jeesataan kyllä. Nyt jos on vielä, kiitos Esa, jos on vielä kysyttävää tai haluatte nyt suoraan tässä vaiheessa kysyä, niin edelleen vielä kysymys-vastausosio on auki. Siellä oli kysytty, että onko kone mukana seinäsennustelinen aina vakioina mukana, niin tosiaan niin kuin näitte tuossa Esan valintaohjelman käytössä, niin sieltä sitten valitaan joko sitten seinäsennustelinen tai kattosennustelinen se ilmavaihtokoneen koneen mukaan, eli ovat siellä sitten lisävarusteena valittavissa. Voidaan tässä hetken aikaa vielä odotella, jos jotain kysymyksiä tulee, mutta mikäli ei, niin päästetään teidät jatkamaan mukavan aurinkoista ja lämmintä syyspäivää, niin ollaan kuulolla ja kiitoksia kaikille webinaarin osallistujille. Joo, kiitos. Näkemiin. Moi moi.